pidemmittä puheita kutsutaan paikalle illan tai iltapäivän pääesiintyjä. Eli ensimmäisenä minulla on ilo kutsua kentälle totta kai pallotytöt, pallopojat sekä Limit ja päätuomari Erkki Viitasalo. Ja seuraavana otetaan pelaajat sitten lauteille. Ensimmäisenä kisan ykköseksi sijoitettu 21-vuotias Patrick Nikos-Salmi. Ja samoihin löydyihin sitten mukaan hallitseva sisäkenttien Suomen mestari Lauri Kiiski. Toiseksi. Ja molemmat pelaajat edustavat Tampereen tennisseuraa. Seuraavaksi meillä on ilo kuunnella Sibeliuksen Finlandian hymni Jarkko ja Totti Puro esittämään. Pelaajat tässä aloittavat 5 minuutin mittaisen alkulämmittelyn, niin otetaan täällä pienen haastattelun Tokioon isäntäseudan pelaaja Ville-Petteri Ahti. Tosissaan Ville-Petteri Ahti Smash Kotkasta. Tänä vuonna sua ei valitettavasti nähty kentillä. Minkälaisia kuulumisia sinulle kuuluu? Ihan hyvä kuuluu, mutta just tosiaan lonkkavaiva, joka on aivan kuin syksyä, niin esitän isoihin olemiseen. Tuossa edellisen viikonloppujen aikana hypötyn sen verran, että oli vaan pakko nyt jättää tämmöisessä väliin. Pari viikkoa lepää ja sitten taas alkaa valmistautua uuteen kauteen.
nuorimmasta ensin, eli Batista, niin siellä syöttö on heti ensimmäinen, mikä tulee mieleen. Ja sen lisäksi, että se tulee todella kovaa, niin sitten Batti on vielä vasenkätinen, niin se on sellainen, että se on todella haastava palauttaa. Se nyt on sellainen selkeä. Totta kai muukin pelaaminen on todella ammattimainen. Ja se syöttö erityisesti on sellainen, että mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten jos Latesta taas tai jotain kykyä niin erityisesti nostaa esille, niin semmoinen jäätävä kokemus. Uskomattoman pitkä peliura tehty jo, ja joka kerta kun pelaa Lateen vastaan, niin tietää, että jos meinaa voittaa, niin kyllä saa aivan jäätävän määrän tehdä töitä, että siinä onnistuisi. Kiitoksia Ville Petteri näistä kommenteista. Ja tosiaankin muutama sana näistä herroista, eli 21-vuotias Patrik Niklas Salminen, maailmanrankingin 428 tällä hetkellä. Tavoittelee ensimmäistä maksimpelin aikuisten Suomen mestaruutta. Sen sijaan kokenut 38-vuotias Lauri Kiiski hakee 7. maksimpelin aikuisten Suomen mestaruutta. Ja kuten mainittua, Kiiski on hallitseva sisäkenttien Suomen mestari. Nämä pelaajat kohtasivat toisensa noin 2 viikkoa sitten tehosto-ottelussa Tampereella. Ja silloin Patrik Niklas Salminen oli aavistuksen verran etevämpi suoraan 2 erässä. Pidemmittä puheita. En pidättele teille sen enempää. Annetaan pelaajien lämmitellä loppuun ja oikein maatinnollista miesten kaksinpelien loppuottelua teille kaikille. Nauttikaa.
Mennään! Thank you.
että...
tekoa. Thank you.
symmetri. Yeah.
Mä lain päällä jokaista lomreja. Ah! 15, 40! Thank you.
20:15. Thank you.
Thank you.
20. Itse
No niin, arvon yleisö ja kaikki paikallaan olijat. Olipahan finaali, kiitoksia siitä. Seuraavana meillä on vuorossa palkintojen jako. Meillä on täällä mitaleita ja palkintoja jakamassa Marika Kirjavainen, Kotkan kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, Tennisliiton toimitusjohtaja Teemu Urho sekä Heikki Hannukainen ja Antti Peukkurinen Tojan kohdasta. Pidetään. Ryhdytään sitten itse juhlallisuuksiin, eli palkintojen jakoon. Ensimmäisenä palkitaan sisäkenttien miesten kaksinpelin hopeamitalisti Lauri Kitski. Ja sitten sisäkenttien 2018 Suomen mestari ja ensimmäistä kertaa aikuisen tasolla Patrick Patti Niklas Sammi. Virallisten kuvien päätteeksi, jos saa pyytää pelaajia vielä käymään täällä. Täällä suunnalla, niin otetaan muutamat kommentit vielä päälle, kun yleisöäkin vielä mukavasti paikan päällä löytyy, niin aloitetaan Lauri sun kanssa tästä heti kättelyssä, eli minkälainen loppuottelu tänään Konkarin sinne? Kova matsi, että kyllä matsi alussa oli niin tänään pysty ja pelasin kyllä hyvin, että siinä oli tosi tiukkaa keinkiä ja niin kuin pienestä kiinni, kyllä Patti on tosissaan pelaaja, hyvin pelaa siinä. Sain se eka erä laatettua, että sitten ehkä Patilla vapaa pikkuisen, kun sai ensimmäisen erän. Mutta ihan hyvä matsi, että ei sillä lailla jäänyt hampaan kolon vaikka hävisin, mutta aina se vähän harjoittaa. Näin juuri. Ja Lauri siis voitti eilen nelinpeliä SM-kulta ja nyt hopeamit oli tähän vielä kylkiäisenä, että varsin onnistunut vuoden päätös vaikuttaa. Kyllä joo, että voi melkein sanoa, että yli on ollut. Hienosti pelasin koko viikon ekasta matsista lähtien. Tosi tyytyväinen näihin 8 matsiin, mitä vedetään. Hyvä. Kiitos Lauri Liisaman puolesta. Ja otetaan sitten tänne haastattelupisteen Patti. No, ensimmäinen aikuisten SM-mitali, kultamitali kaksinpelissä. Mitkä päällimmäiset tuntemukset? No, tosi hyvät, että kyllä pelasin hyvin koko viikon ja jakso hyvin loppuun asti ja tämänkin pystyn olemaan tosi terveenä, että onhan tämä semmoinen ehkä yksi semmoinen päällimmäinen tavoite on, mutta tämä maailma on vahva näin skidissä lähtien, kun on pelannut SM-mitalista, mutta että jos voittaa sitä aikuisten mitalista. On se siisti fiilis, että siihenkin pystyy, että olisi aina jonkinlainen minkälainen loppuottelu tänään oli? Miten sait Konkarin isken taltettu? No, ei se ikinä helpolla ole. Kyllä se pitää aina vähän liikuttaa ennen kuin sillä aikaa. Se alkaa vähän hidasta. Mutta ei, se oli totta kai tosi tiukka matsi ja tiesin, että pelattiin pari viikkoa sitten silloin. Mä pelasin aika hyvin ja piti täällä alussa lähteä tosi tarkasti ja fiksusti. Ja kyllä tänäänkin alussa oli tosi paljon tiukkoja gameja ja sain osa niistä käännettyä itselleen ja sain pidettyä sen oman pelin siinä. Sitten just tokassa elässä se vähän vapautuu oma peli ja pelotin, pystyin laittamaan vielä yhden asteen enemmän omaa peliä ja varsin kämpää on lähtenyt paremmin. Että toinen ero on itselleni tosi hyvä tekemistä, ehkä tämän loppuvuoden yksi parasta itse asiassa nyt. Kyllä, erittäin hyvä näköistä tennistä oli alusta loppuun asti. Minkälaiset terveiset mahdollisesti kilpailun järjestäjille ja Kotkan kaupungin tässä haluaisit vielä kertoa? Ei, totta kai. Kiitos sponsoreille, Pasille varsinkin. Hieno kisa taas. Itse on ollut täällä se 5 päivää nauttia joka päivässä. Tosi hieno on ollut tulla joka aamu joka päivä tänne kentille ja tällainenkin niin finaali, että on jengiä katsomassa ja kiva nähdä, että jengiä kiinnostaa ja arvostaa tosi paljon tätä lajia. Että Suomen tennis on koko ajan nousemassa, että se on hieno juttu, että näkee, että porukka on täällä. Ja se on siisti nähdä, että jengiä katsoa. Totta kai kiitos liitolle ja niille, jotka on tässä messissä. Että tämä on ihan hienoa tapahtumia ja näitä on hienoa, että järjestetään. Että kiitos. Kiitos Patti ja oikein paljon onnea vielä kerran.
Kiitos.
Se on se.